Eli mun nimi on Tero Järvinen ja mä tuun Granlund Oy:ltä, toimin kehitysjohtajana. Tausta LVI-suunnittelu, 25 vuotta leikkinyt tietomallien kanssa. Ja tässä muutamia slaideja tämän teeman yhteyteen. Mun on vaikea puhua niin kuin talotekniikan ammattilaisena kautta elinkaaripuolen puolustajana pelkästään rakentamisvaiheesta. Että kyllä mä haluan niin kuin ottaa tuon rakennuksen elinkaaren mukaan näihin asioihin, vaikka se me otsikossa ei näin luekaan. Eli kyllä me ollaan tekemässä niitä rakennuksia kumminkin johonkin jotain käyttöä varten. Ja sitten niin kuin on sanottu, niin se rakentaminen on ehkä häiriö siinä prosessissa. Mä tuun keskittyyn tässä esityksessä tai muutamissa slaideissa tähän digitaalinen luovutus teemaan, tuotesisällön vakiointiin ja tämän tyyppisiin asioihin. Ja mikä on äärimmäisen tärkeää, niin kuin me tiedetään, että tässä me hukataan ne tiedot aika hyvin, kun kiinteistö otetaan vastaan. Mutta nyt niin kuin on viime aikoina ihan selkeä yhtymäkohta siinä, että jos meillä on digitaalisesti tiedot hallinnassa rakentamisaikana, niin se auttaa rakentamista ihan järjettömän paljon, mutta se myös samalla mahdollistaa sen tiedon siirtämisen sinne kiinteistön ylläpitovaiheeseen. Eli ehkä tuossa on se teema. Meillä on palveluja, meillä on ratkaisuja. Tämä homma ei ole mun mielestä yhtään tietotekninen juttu, vaan tämä on ihan puhtaasti prosessimuutosta ja asioiden käyttöön ottamista. Meillä on tekniikka olemassa, meidän pitää oma mindsetti muuttaa. Toi suunnittelun näkövinkkelistä ja tietosisällön vakiointi on ihan, se on niin kuin avainasema. Me tehdään tällä hetkellä kaikki hankkeet pilotteina, vaikka sen tekisi sama suunnitteluryhmä ja samoilla ohjelmistoilla, niin se tietosisältö voi olla erilaista. Me tarvitaan skaalautuvaa liiketoimintaa, väittäisin, että joka puolella myös suunnittelu. Ja jotta se onnistuu, niin me tarvitaan tietosisällön vakiointi. Ja benchmark-datasta mulla tulee tuosta yksi kalvo, mikä niin kuin edesauttaa alkuvaiheen suunnittelun tekemistä. Ja mä voisin tästä kuvasta nyt yrittää kertoa sen asian, että me tehdään tietomalleja, niin kuin graafisia tietomalleja. Tarvii muistaa, että se, mikä 3D:ssä on, niin on pieni osa kokonaisuudesta. Tai no, iso osa kokonaisuudesta, mutta ei kaikki. Siellä tehdään jotain hierarkioita, siellä tehdään päätöksiä, että miten se ohjelmisto toimii. Meillä on tekninen mahdollisuus tehdä semmoinen IFC-malli, että ne on kaikki sekaisin täällä. Ja se lukeva ohjelmisto pystyy ymmärtämään tämän sekasotkun. Ja se järjestelee sen tiedon ihan niin kuin omaan maailmaansa. Eli tässä on yksi ratkaisu. Jotta me pystytään tekemään mitään järkevää hiilijalanjälkilaskentaa, kustannuslaskentaa, määrälaskentaa, 4D-aikataulutusta, me tarvitaan vakioitua dataa. Tämä tuo sitä tehokkuutta jokaiselle työmaalle. Ja speksiä on tehty, täällä on linkki, miten tulee nämä slaidit jakoon, mutta Kirahubin sivulta löytyy linkki ja tuossa on hankkeita nyt menossa, että miten me tuo vakioitu data speksataan ja myös ohjelmistoilla datapuolella tuotetaan. Sitten on toinen tämmöinen havainto ehkä, mitä pitää tapahtua mun mielestä. Siis suunnittelun pitää lähestyä urakointia. Ja mä puhun nyt niin kuin taloteknisestä urakoinnista. Meillä on projektijohto-urakoissa isoimmissa hankkeissa pieni haaste päästä taloteknisen urakointiin kiinni. Me ollaan siinä projektijohto-urakoitsijan linkissä kyllä hienosti mukana. Ja omasta mielestä meidän pitää keskittyä erittäin paljon hankintapuolen asioihin. Et suunnittelu tuottaa semmoista dataa, jotta sillä voidaan hankkia tuotteita. Ja kun sitä tuotetta on hankittu, niin yhdessä taloteknisen urakoitsijan kanssa me aletaan rakentaa yhdessä sitä rakennusta. Ja meidän suunnittelijan rakentaminen on digitaalista rakentamista, sen urakoitsijan rakentaminen on fyysistä, konkreettista rakentamista. Ja sitten tämä data, mikä tässä matkalla on, niin se alussa meillä on benchmark-dataa, tai tätä me halutaan käyttää. Meidän pitää tietää täällä kustannukset, hiilijalanjäljet, niin edelleen, jotta sillä on ohjaava vaikutus. Mutta kun meillä ei ole tietoa täällä, neljäpohjaiset tiedot ei auta meidän maailmaa eteenpäin. Meidän pitää päästä määrien kautta kustannuksiin ja niin edelleen. Jossain yleissuunnitteluvaiheen puolivälissä meillä alkaa olla projektista oikeita dataa. Ja totta kai täällä lopussa meillä on as-built-dataa olemassa, jolloin se data kerätään ja painetaan takaisin tietokantaan ja käytetään hyödyksi seuraavissa hankkeissa. Mutta pointti tälle kalvolle, me ollaan missattu mun mielestä hankinnan jeesaaminen. Me ollaan ajateltu asennettavuutta, tai siis ollaan epäonnistuttu ajattelemaan asennettavuutta. Me ei pystytä rakentamaan meidän kanavia niin kuin millille oikeaan paikkaan siinä vaiheessa, kun ei me edes tiedetä vielä, mitä me tehdään.
tähän homma on ratkaisu tämmöinen prosessikuvaus, joka on Scollin kuvaus vuosi sitten muistaakseni tehty. Täällä on linkki alapuolella taas. Tämä yrittää kuvata semmoista prosessimuutosta, millä ainakin minun mielestä ja myös Scollinkin projektiin osallistujien mielestä me ratkaistaan tämä ongelma. Eli yleissuunnitteluvaiheessa väittäisin, että tuo on normaali yleissuunnittelu. Ja tuolla jossain tuli esillekin se, että jos tuossa kohtaa on projektijohto-urakoitsija mukana, niin toi on yksinkertaisempaa toi touhu, koska silloin me pystytään sopimaan, mitä me tehdään. Eikä me itse arvailla, että tehdään jotain tehtäviä, mistä ei tiedetä, että onko sillä jotain käyttöä edes. Tähän tulee lisää yleissuunnitelman täydennys. Ja nyt niin kuin se haaste alalle ilmiselvästi on se, että ei määrätietoja ei suostuta käyttämään. Me pystytään taloteknisenä suunnittelijana toimittamaan riittävän tarkat määrätiedot ilman, että meillä on mallinnettu 100 000 neliö sairaalaa, mitä me ei pystytä mallintamaan. Teema on kerrostalot, niin ehkä menee ohi aiheen siinä mielessä. Määrätietoihin perustuva TATE-urakoitsijan valinta. Ja kun meillä on TATE-urakoitsija mukana, me lähdetään lohkokohtaisesti tekemään asennuskelpoista tietomallia, jossa niin kun TATE-urakoitsija on mukana ohjaamassa sitä asennussuunnittelua. Järjestelmät ja kaikki muut, koko se show- ja elinkaaritaloudellisuus on tehty jo täällä aikaisemmin. Tämä keskittyy siihen, että meidän suunnitelmat on semmoisia, että ne pystyy asentamaan siihen rakennukseen. Ja se ei onnistu, jos me tehdään hätäisesti muka koko rakennuksen kattava tietomallinnus vuoden liian aikaisin, sitä kun aletaan asentamaan. Siinä ei ole mitään järkeä. Seuraava niin kuin tähän, mikä johtaa, niin me pystytään tekemään digitaalinen luovutus. Eli miksi me luovutetaan PDF-tiedostoja projektipankkeihin, josta kukaan ei löydä niitä enää kuukauden päästä? Miksei me luovuteta järjestelmiä, kun me luovutetaan se rakennus sille kiinteistöomistajalle? Eli sen rakennushankkeen aikana meillä syntyy informaatiota, jota me käytetään hyödyksi. Se syötetään johonkin järjestelmään. Mulla on laiteluettelo esimerkki tuossa kohta, pääsee Magnuksen puheeseen siitä. Kun me ollaan syötetty ne tiedot, me ollaan tehty linkitykset, niin me voidaan luovuttaa ohjelmistokokonaisuus tai ainakin ohjelmisto, missä on API-rajapinnat, josta muut ohjelmistot pystyy imuroimaan tai käyttää sitä tietoa hyödyksi. Mitään järkeä ei olla Exceleitä tai PDFiä missään tiedostoina. Konkreettinen esimerkki, kun niitä oli tässä, että miten näitä toteutetaan, niin laiteluettelosta, taloteknisestä laiteluettelosta. Tai tämä ei rajoita talotekniikkaa, tässä on niin kuin rakennustekniikka myös mukana. Että ihan sama, mitä komponentteja on, niin voidaan tätä toteuttaa. Meillä on laiteluettelo. Suunnittelija tekee hyväksyntäpaketteja, vaikka ilmanvaihtokoneet tai pumput tai vedenjärjityskoneet. Ne on vaatimuksia, mitä suunnittelija tekee. Urakoitsijalle annetaan pääsy tähän järjestelmään. Sillä tunnus salasana, se kirjautuu sisään. Urakoitsija ehdottaa niitä kamoja, mitä se sinne on aikoo ostaa, eli vaatimuksiin perustuva oikean tuotteen ehdotus. Sen jälkeen nämä muodostuu hankittaviksi tuotteiksi, eli laitehyväksynnän aikana me muodostetaan semmoinen tietosisältö, tietojärjestelmä, joka pystyy näkemään historian, joka tietää, miksi ne on hyväksytty, joka tietää, miksi niitä on hylätty, sitä pyöritetään tuossa vähän aikaa, ja kun tämä eka projekti, tämä voi kestää vaikka 2 vuotta, tai se rakennushankkeen ajan. Pikkuhiljaa tippa tipalta tulee enemmän tietoa tähän järjestelmään. Ja kun se rakennuksen luovutushetki lähestyy, niin ne tiedot on joko heti käyttöön otettavissa tai siirrettävissä ylläpidon käyttöön, ylläpidon huolto-ohjelmiin, digital twineihin, missä tuolla oli keskustelua. Ja nämä on silloin huolettavia tuotteita. Sama tuote, mutta pikkusen eri käyttömerkitys niin kuin tässä aiheessa. Eli se 3 viikon ihme, minkä joku huoltokirjakoordinaattori muka tekee tässä vaiheessa, niin sehän ei ole mahdollista oikeassa hankkeessa. Tätä tietoa pitää syntyä koko rakennushankkeen ajan. Kiitoksia, toivottavasti ei mennyt yli aikaa. Magnukselle varmaan pallo sitten. Kiitoksia, Tero, ja nyt ole hyvä, Magnus. Magnus Sirén. LV-infosta, eli meillä on tuotetietorekisteri, missä on niin kuin käytännössä kaikki Suomessa myytävät LVI-tuotteet. Tässä on paljon puhuttu koko tässä seminaari- ja webinaarisarjassa, että
tiedon siirtoa tai tiedon välitys eri partnereiden välillä on semmoinen niin kuin vaikea asia. Ja me ei voida ehkä tilannetietoihin ja tämmöisiin niin kuin hirveästi auttaa tässä niin kuin meidän kannalla, mutta me pystytään, mä näytän tässä, jos mä saan seuraavan slaidin tuossa noin, niin tässä vähän niin kuin näytetään, miten rakennuksen elinkaaressa, missä kaikkialla niin kuin tämä tuotetieto on läsnä, missä me voidaan olla niin kuin avustamassa tätä hommaa sille, että ei tuu, että ei ole tiedon puutetta. Eli tuotetieto on läsnä koko elinkaaresta, suunnittelusta, rakentamisessa, ylläpidossa, korjauksessa ja purkuvaiheessa. Ja mä tässä jatkan oikeastaan siihen, mihin Tero jätti, että siinä laitevalinnassa, jos mä saan seuraavan slaidin, otetaan se suunnittelu ja rakentamisen välinen vaihe. Eli tässä ihan yksinkertaisesti siitä, että kun tuoterekisterissä on myös tekniset tiedot hyvin ominaisuuksilla varustettuna, me käytetään, talotekniikan puolella on tämä ETIM-malli hyvin Euroopassa käytetty, siihen löytyy dataa aika hyvin, joten me ollaan otettu se siihen mukaan. Ja tämä tarkoittaa sitä, että tuossa vasemmassa ruudukossa oikeastaan pystyy valitsemaan ensin ja suodattamaan tuotteita näiden ominaisuuksien mukaan, ja sitten voidaan vielä toteuttaa tämmöisiä niin kuin vertailuja sen mukaan, eli lyödään sinne ne kriteerit, mitä tuotteet pitää täyttää, ja sitten voidaan vielä tarkistaa tämä niin kuin tämmöisen niin kuin vertailuna, ja et katsoa, että onko näin, ja sitten onko tässä vielä jotain tämmöisiä oleellisia ominaisuuksia, tai näillä tuotteilla jotain semmoisia eroja, mitä voi vaikuttaa siihen valintaan, ja sitten tästä voi sitten tehdä sen johtopäätöksen, että joo, tämä tuote on se, mikä voidaan käyttää juuri siinä kohteessa. Tämä on tietysti nyt tekniseltä pohjalta, sitten tänne tulee tietysti saatavuus ja hinta ja kaikkia muita parametreja mukaan, mitä ei pysty meidän tietokantojen kanssa kautta saamaan sitä kaikkea tietoa, mutta rajaamalla ja just se, että urakoitsija voi tässä niin kuin tämmöisen hakupalvelun kautta just rajata semmoisia tuotteita, mikä suunnittelussa on tullut kriteerejä, niin täällä on ehkä semmoinen, mikä on semmoinen konkreettinen hyödyntäminen tässä tämän meidän tapaisissa niin kuin rekistereissä. Ja tämä on ehkä semmoinen asia, mitä haluan tässä niin kuin nostaa. Tuotetietoja, niin kuin mä sanoin, on läsnä monessa eri vaiheessa tuossa ja on erilaisia tavoitteita, mutta tämä on ehkä semmoinen, mitä tämä ominaisuuksien mukainen suunnittelu tuo kytkentää tähän tietokantaan. Kiitokset. Siellä on tullut itse asiassa chatissa hirveän hyviä kommentteja, kun Minna saa sen tuohon näytölle, niin voitaisiin yksiltä nostaa esille. Mutta ennen sitä huomasin, että Anniina Lehikoinen, olet linjoilla ja kommentoitkin chatissa. Kuulutko ääni ja oletko vielä tällä hetkellä BuildingSmartista? Joo, kyllä. Tervehdys. Täällä ollaan paikalla. No moi. Mä ajattelin, että haluatko sanoa jotakin tähän. Paljon puhutaan nyt tässä tiedon vakioinnista. Niin. Ja kommentoitkin jo chatissa tätä RYTV-hanketta, mutta haluatko sanoa, mitä niin kuin sillä puolella on tapahtumassa ja miten ne vastaa tähän täällä esille tulleisiin tiedon vakioinnin tarpeisiin? Joo, eli tosiaan rakennetun ympäristön tietomallintamisen vakiointi on hankeohjelman nimi. Ja siinä pyritään tosiaan saamaan tietomallintaminen aidosti työn kulun tavaksi koko rakennetun ympäristön elinkaarella, kattaen ihan kaiken. Ja
Meillä on juuri nyt julkaistu projektiehdotuksia kehitysvaiheeseen, eli me haetaan näille projektiehdotuksille tällä hetkellä rahoitusta. Ja näissä me pyritään juuri tätä tietosisältöjen vakioinnin perustaa luomaan. Ja tämä on niin kuin kaiken toiminnalle se aivan ydin, että me saadaan ensinnäkin ne vakioidut tietosisällöt. Mutta sitten on tietysti paljon muutakin asioita, mitä meidän pitää ratkaista. Ja näitä pyritään sitten tässä hankeohjelmassa vuosien varrella. Eli nyt on ajateltu, että meillä on visio ainakin tuonne vuoteen 2025 asti, että mitä me tehdään. Ja tätä visiota myös kehitetään ja tuodaan sitten niihin näitä kaikkia rakennetun ympäristön tarpeita. Kiitos Anniina. Ja nyt tosiaan me saatiin Mentissä tulleet kommentit tuohon taustalle. Ja siellä on tällainen kommentti, kun tilaajalla saattaa olla voimakkaasti tietojohdettu arvoketju ja omat työkalut tiedon jalostamisen tarpeisiin. Suunnittelija intohimoisesti tuote kehittää omia työkaluja ja nämä eivät ole yhteen sopivia, eli tieto ei kulje, vaan sen laatu heikkenee. Otetaanko tähän lyhyet kommentit, vaikka Tero ja Magnus, haluatteko kommentoida tätä? Mä voin ottaa Järvisen Tero, eli jos mä saan sen kysymyksen vielä pysähtymään, tai Minna saa pysäytettyä sen, niin mä väitän, että meillä ei tule ole mitään yhtä tietojärjestelmää. Meillä on useita alustoja, jotka kommunikoi keskenään. Että mä itse pidän kaikista tärkeämpänä sitä, että kun joku tekee jonkun ohjelmiston, niin siinä on API-rajapinnat olemassa, jotta sitä tietoa voidaan linkittää tai siirtää johonkin muuhun ympäristöön. Eli siinä mielessä mun mielestä niin kun suunnittelijat ja jokainen kehittää vähän niin kuin omalta näkövinkkeliltä niitä softia. Mutta nykymaailmassa niiden välinen kommunikaatio on niin kuin koodaustyötä tai yhteisten rajapintojen sopimista. Ja loppupeleistä se tarvitsisi olla ontologiat ja toi RYTJ-systeemi on hyvä, eli se alkaa niin kuin yhdistämään näitä tietolähteitä, tietoista sisältöjä tai kertomaan, että miten niitä pystytään yhdistämään. Kiitos Tero. Ole hyvä. Lyhyt kommentti tähän, että mä olen ihan samaa mieltä Teron kanssa, että nämä API-rajapinnat on niin kuin mullistanut tätä tietojen jakoa hyvin yksinkertaisella tavalla ja ymmärrettävällä tavalla. Että siitä pystyy just meidän tapaisia niin kuin tietokantoja erilaisiin järjestelmiin ilman suurempaa tämmöistä, niin kuin se mäppäys on suhteellisen helppoa, kun meillä on vakioitu se sisältö siinä. Ja silloin niitä pystyy just erilaisiin järjestelmiin hyvin helposti kytkemään. Ja nyt Otto, semmoinen lyhyt tiivistelmä. Menemme sitten Mentiin. Ensin kuulin Teron sanoman, että rakentaminen on häiriö. En ole vielä toipunut tästä. Tutkiskelen sitä ensi viikonloppuna sydämessäni. Mutta se tärkeä sanoma siihen äänestykseen oli että me tarvitsemme kaksi asiaa. Tietosisältöjen vakiointituotteetta ja tietomallipohjaisen suunnittelun prosessin vakiointi. Tämä tarkoittaa siis kansallista vakiointia molemmista, jotta syntyy aidosti digitaalinen luovutus. Ja tämä jälkimmäinen, jos kiteytin Magnuksen sanomaa, tuotetieto voi olla läsnä elinkaaressa vain, jos osapuolet kytkeytyvät kansallisiin kantoihin ja käyttävät sitä rakenteellistettua dataa.